kenen erityisesti sun mielestä kannattaisi lukea tämä opas? Kaikkien pienyrittäjien, kenen liiketoiminta on mahdollista siirtää pois Suomesta, tai ketkä haluaa säästää sen YELin osuuden. Tähän voisi vielä ehkä sitten promota vähän, eli koodilla Kemppe miinus 10 € oppaan hinnasta. Kyllä. Tervetuloa podcastiin, nimeni on Mikko Kemppe ja tämän podcastin koko idea on ollut päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin. Ja nyt avaan sinulle ovet päästä sukeltamaan vieläkin syvemmälle monien vieraiden mieliin. Tue podcastia liittymällä uuteen sisäpiiriyhteisöön ja videoalustaan. Sisäpiiristä löytyy bonusmateriaaleja ja jaksoja, joita pääset heti liittyessäsi katsomaan. Sisäpiiriin kuuluu oma Telegram-chat ja paljon muuta. Linkki löytyy alapuolelta. Tervetuloa mukaan. Aloitetaan. Jees, Kemppe podcastissa tällä kertaa vieraan We Ranskasta. No ehkä tässä voidaan paljastaa, että halusit pysyä anonyyminä, niin tämä on tämmöinen nimimerkki sulla tässä tällä kertaa. Mutta siis sulla on ollut monenlaisia erilaisia yrityksiä ja oot nyt kirjoittanut tämmöisen mielenkiintoisen, ehkä voisi sanoa ajankohtaisen oppaan, voisi sanoa jossain mielessä, eli Viron e-residenssiakampanja, eli tämmöisen e-kansalaisuuden, että miten voit asua ja kehittää liiketoimintaasi missä tahansa kansainvälisesti, missä sitten ikinä haluatkaan asua. Niin ehkä voit, jos haluat, niin kertoa vähän sun tarinaa tai miten päädyit kirjoittaa tämän oppaan. Ihmisten unelmat liittyy liiketoimintaan, niin se toimintaympäristö, missä se liiketoiminta tapahtuu, niin meidän pitäisi kilpailuttaa se liiketoimintaympäristö niin hyvin hyväksi, että on helppo tehdä liiketoimintaa ja kaikki työn tulokset ei mene verotukseen, vaan me voidaan investoida liiketoiminnan kehittämiseen, investoida sijoittamiseen ja hyvinvointiin sitä tekemisen tulosta. Ja Suomessa tämä on todella vaikeaa. 97% maailman maista verottaa vähemmän kuin Suomi. Ja nyt varsinkin, kun koko Eurooppa on tällaisessa energiakriisissä, talouskriisissä, elintarvikekriisissä ja poliittinen ympäristö on sellainen, että ei tiedetä, että mitä seuraavaksi tapahtuu, niin todellakin kannattaa alkaa suojata omaa liiketoimintaa ja alkaa rakentaa sellaista ympäristöä omalle elämälleen ja liiketoiminnalleen, että siellä on varaa myös selvitä tästä tilanteesta. Ja sen takia mä suosittelen Viron residenssiä, eli hankkimaan sen ja avaamaan Viroon yrityksen. Ja sen kautta siirtää sitä liiketoimintaa sinne ja mahdollisesti muuttamaan sinne tai sieltä Virosta jonnekin muualle. Mutta se Viron yrityksen kautta tehdään liiketoimintaa. Eli sä oot niinku kirjoittanut tämän oppaan, koska onko siis niin kuin ymmärtänyt oikein, että sulla on ollut intentio auttaa suomalaisia näkemään kenties erilaisia optioita ja mahdollisuuksia, niin mitkä sä näet sitten niin kuin suurimmiksi eduiksi aloittaa esimerkiksi tai tehdä tämmöinen e-residenssi, e-kansalaisuushakemus ja aloittaa liiketoiminta Virossa? Okei, Virossa yrityksen tulovero on 0% ja YEL on 0%, autovero on 0%, auton käyttömaksu on 0%. Alveen 20% ja Virossa on tasavero 20%. Eli tämä on hyvin helppo verotuskäytäntö ja matala byrokratia, mikä Virossa on. Ja kaikki tulos, mitä tulee yritykseen, niin sä voit käyttää sen tuloksen liiketoiminnan kehittämiseen, sijoittamiseen, omaan hyvinvointiin. Ja Suomessa tässä välissä on niin kuin siellä on verottaja, siellä on YEL ja siellä on korkeampi ALV. Aivan, ja onko nyt näin, että mä oon ymmärtänyt, että nyt tämä YEL-lakia muutettaisiin myös siihen suuntaan, että yrittäjä tai pienyrittäjä ei esimerkiksi itse pystyisi välttämättä päättämään, että mikä se YEL-prosentti olisi. Mitä sä oot tästä mieltä? Joo, tällaista kaavaillaan Suomessa. En tiedä, meneekö se lävitse tällä hallituskaudella, mutta mä lähtisin jo nyt rakentamaan niin kuin vaihtoehtoa, parempaa liiketoimintaympäristöä sille elämälle ja yritystoiminnalle, mitä haluaa tehdä. Eli meidän pitäisi nyt tässä hetkeksi pysähtyä ja miettiä, että minkälainen on ollut kulunut 5 vuotta ja onko se mennyt parempaan suuntaan Suomessa
ja onko yritystoiminnan ympäristö mennyt parempaan suuntaan vai huonompaan suuntaan. Ja mitkä on ne näkemykset, missä mä haluan olla seuraavan 5 vuoden päästä tai vuoden päästä. Eli minkälaisessa ympäristössä mä haluan jatkossa elää ja toteuttaa liiketoimintaa. Ja siinä tulee just tämä, että vira on helppo ponnahduslauta ottaa se ensimmäinen askel. Ja avaamalla e-residenssin, se on helppoa. Sä avaat tietokoneen ja sä näppäilet sinne vaan niin, hakemuksen ja lähetät sen. Ja kuukauden päästä sulla on vastaa se kortti tulossa joko lähetystöön tai sä voit noutaa sen Virosta Tallinnasta. Ja tämä on sun ensimmäinen askel parempaan liiketoimintaympäristöön. Seuraava askel on se, että sä avaat sen kortin avulla yrityksen viran. Ja kun sä avaat sen yrityksen viran, niin sulla on heti matalampi byrokratia ja sun verotusprofiili muuttuu täysin. Eli just tulovero yrityksessä on 0%, yölle on 0, autovero 0, auton käyttömaksu on 0. Ja jos sä muutat vielä Viroon ja sä viet auton Viroon, niin sä saat sen auton autoveron osuuden itsellesi takaisin. Ja jos sulla on arvokkaampi auto, se voi olla 10 000 se autovero, mikä Suomen valtio palauttaa sulle. Miten sitten, voiko ton tehdä kuka tahansa? Ton e-residenssin. Onko siinä mitään niin kuin vaatimuksia, että voiko siis periaatteessa kuka tahansa yrittäjä tai pienyrittäjä esimerkiksi ton tehdä? Joo, totta kai, totta kai. Eli menemällä, mä oon tehnyt oppaan, 30-sivuisen oppaan, missä käydään kaikki nämä lävitse, miten tämä tehdään ja toteutetaan tämä prosessi. Ja kuka tahansa voi sen tosiaankin tehdä, mistä päin maailmaa tahansa, tietokoneella. Eli jos on Euroopan unionin jäsen, myös ukrainalaiset voi tehdä sen. Ja moni ukrainalainen on tällä hetkellä toteuttanut yrityksen Viroon. Tai tekee liiketoimintaa siten, että yritys on Virossa ja ne voi olla jossain muualla tekemässä sitä itse tulosta, itse työtä yrityksen parissa. Tämä on helppo sillä tavalla, että koska sä voit tehdä missä tahansa sitä liiketoimintaa ja asua missä tahansa. Ja tietysti sen asuinmaan oma verotus pitää yhdistää sen Viron toimintaan. Joissakin maissa ne huomioi sen, että se tulos, siitä tuloksesta, mitä sä teet Viron yritykselle, niin siellä otetaan, mitä sä otat siitä itsellesi, niin sun täytyy siitä omasta osuudesta maksaa veroa siihen asuinmaahan. Jos on Italiassa, Ranskassa, Espanjassa, niin aina kunkin maan verotuksen mukaisesti. Eli jokaisen pitää itse selvittää se paikallisen viranomaisen kanssa, että mikä se käytäntö on. Okei, mutta sanot, että kuka tahansa voi. Ja tässä vaiheessa voi sanoa, että hei, niin kuin aina unohdan tuossa alussa, että jos olet kuuntelija, katselija, tykkää tästä jaksosta, paina tykkäysnappia. Jos sulla on kysymyksiä, keskustele, kommentoi tuossa alapuolella. Ja jos näet, että hei, tämän tapaisen idean voisi kenties laittaa jakoon ja herättää vähän keskustelua, niin laita ihmeessä jakso jakoon. Mutta eli sanot, että siis kuka tahansa voi tämän tehdä. Onko sä muuten tietoinen, että onko monia suomalaisia yrittäjiä alkanut näin toimimaan kenties jo tässä vuosien varrella? Kyllä. Siis Virossa on, mä en tiedä lukumäärällisesti kuinka monta, mutta puhutaan tuhansista, ellei 10 000. Tietysti yhdellä yrittäjällä voi olla useampi yrityksiä, mutta siellä on paljon suomalaisia yrittäjiä ja suomalaisia, jotka on muuttanut Viroon, ja silloin ne on virolaisia yrittäjiä, koska neillä on sitten jo Viron kansalaisuus, Viron ID, oikea ID. Eli e-residence-kortti ei ole vielä niin kuin Viron kansalaisuuskortti, mutta se on niin kuin puoliksi sitä, ja se antaa paljon samoja etuja kuin varsinainen Viron kansalaisuus. Niin, sitten tulee mieleen, että onko niinku hallitus tässä kaavailemassa tämmöistä exit-veroa tai maasta poistumisveroa, että onko se mennyt läpi tai missä vaiheessa se on, en mä tiedä, sulta voisi kysyä tästä, että mä mietin, että tähän niinku omaan korvaan ja ymmärrykseen vähän vaikuttaa, että tietyllä lailla ei ole niinku Suomelle hyvä juttu, jos monia yrittäjiä lähtee Suomesta pois. Tämä on oikein hyvä kysymys. Exit-vero eli maasta poistumisvero
tulisi olla 2023 vuoden alusta alkaen. Eli hallitus on päättänyt 2021 budjettiriihessä ottaa käyttöön luonnollisten henkilöiden exit-veron, maastapoistumisveron, arvonnousuveron, eli jos on omaisuutta, mitä sitten verotetaan vuoden 2023 alusta alkaen. Eli nyt on kiire myydä sitten omaisuus ja laittaa se vaihtoehtoisesti. Vaihtoehto on, että se laitetaan kirjekuoreen, osakekirjekuoreen. Ja sillä tavalla siirretään, mutta puhutaan siitä myöhemmin. Mutta nyt on tosiaan kiire. Ja Suomessa on, laajennetaan koko ajan tätä verotusvaltaa yksityisiä ihmisiä kohtaan, mutta myöskin yrityksiä kohtaan. Eli osakeyhtiöiden ja muiden yhteisöjen maastapoistumisvero otettiin Suomessa käyttöön jo 1.1.2020. Eli se on ollut jo voimassa. Ja Suomessa on käytännössä Suomen verotusvaltaa lähentävä sääntely, kuten tuloverotuksen, yrityksen tuloverotuksen niin sanottu 3,5 vuoden sääntö, jonka perusteella Suomi saa verottaa kansalaisiaan muuttovuoden ja 3 seuraavan kalenterivuoden ajan, samoin kuin jos henkilö edelleen asuisi ja olisi yleisesti verovelvollinen Suomessa. Okei, eli millä tavalla toi tulee sitten muuttumaan vielä nyt niin kuin tammikuussa 2023? No, tammikuussa 2023 niin astuu voimaan tämä exit-vero. Eli nyt, jos sulla on omaisuutta, sä myyt sen omaisuuden ja sä muutat ulkomaille, niin verottaja tulee ja ottaa sieltä exit-veron siitä sun omaisuudesta. Se, että miten se määritellään sitten vielä se sun omaisuuden niin kuin arvo, että millä lailla se verotus sitten vielä lasketaan, niin mulla jotenkin jää jostain sellainen käsitys, että sekään ei ole vielä ihan välttämättä ihan täysin selvä. Ei ilmeisesti, ei ole. Mä en ole seurannut sitä, se ei ole mun kohdalla olennainen ajankohtainen aihe, mutta kannattaa seurata verottajan sivulta ja mediasta, että mitä sillä kuuluu tuolle verolle ja tuleeko se nyt 2023 alusta, ilmeisesti tulee. Mutta sitten toinen rajoitus, mikä liittyy tavallaan myöskin tuohon exit-veroon, eli jos suomalainen yrittäjä muuttaa Viroon tai jonnekin muualle, niin on tämä 3,5 vuoden sääntö. Eli silloin on edelleen yleisesti verovelvollinen muuttovuoden ja 3 seuraavan vuoden ajan Suomeen. Eli kaikesta liiketoiminnasta joutuu maksamaan Suomeen veroa sekä Suomessa että ulkomailla saamista tuloista. Ja tämä on niin kauan, kun tällä poismuuttavalla henkilöllä on siteitä Suomeen, eli hänellä on asuntoa, omaisuutta Suomeen. Eli nyt, jos halutaan poikkeussääntö, eli katkaista tämä 3,5 vuoden sääntö, niin meidän pitää katkaista kaikki siteet pois Suomeen. Ja silloin meidän verostatus muuttuu rajoitetuksi verovelvollisuudeksi. Ja se alkaa heti, jos me voidaan osoittaa, että ei ole enää olennaisia siteitä Suomeen. Ja olennaisilla siteillä tosiaan tarkoitetaan esimerkiksi Suomeen jäävää asuntoa tai kuulumista Suomen sosiaaliturvaan. Jos luonnollinen henkilö ei asuttaa Suomessa, hän on Suomessa rajoitetusti verovelvollinen. Eli silloin verottaja ei pääse verottamaan sitä ulkomailla tehtyä työtä. Suomen verottaja pystyy verottamaan vain siitä työstä, mikä tehdään Suomessa. Eli tällöin on rajoitetusti verovelvollinen. Ja tämäkin katkeaa sitten 3,5 vuoden päästä. Aivan, joo. No tästä opasta me laitetaan totta kai tähän linkit tuohon alapuolelle ihan muistutukseksi, että sieltä pääsee tsekkaa, jos tämä kiinnostaa ja kiinnostut tästä aiheesta enemmän. Mutta kelle sä sanoisit, että onko niin kun sulla mielessä, niin kun, kenen erityisesti sun mielestä kenties kannattaisi harkita tai lukea tämä opas? Kaikkien pienyrittäjän, kenen liiketoiminta on mahdollista siirtää pois Suomesta, tai ketkä haluaa säästää sen yölinosuuden, eli ne pystyy osan liiketoiminnasta muuttamaan Viron yrityksen alle. Fyysinen liiketoiminta, mikä Suomessa on, niin se on vaikeampi ja siinä on pienemmät
pienemmät edut. Mutta kaikki sen rinnalla oleva liiketoiminta, eli jos meillä on jotain fyysistä liiketoimintaa Suomessa, että se tapahtuu Suomessa, mutta jos meillä on sen rinnalla esimerkiksi konsultointia, online, palveluja ja niin edelleen, jota me voidaan toteuttaa Virossa, tai että meillä on vaikka jotain retriittejä Virossa tai jossain muussa maassa, niin ne kannattaa siirtää kaikki sellaiset liiketoiminnat sen Viron yrityksen alle, jolla on tulovero nolla, YEL on nolla ja ALV 20, eli päästään huomattavasti suotuisampaan liiketoimintaympäristöön ja jää rahaa enemmän liiketoiminnan kehittämiseen, sijoittamiseen ja oman hyvinvointiin. Tässä tulee tietenkin vielä semmoinen mieleen, että tämä ei vaikuta kovin patriottiselta, eli se, sillä tavalla, mitä jos joku on se, silleen ajattelee, että hän on, tekee pientä liiketoimintaa Suomessa, mutta kokee velvollisuudekseen pyrkiä antamaan Suomelle takaisin ja pysymään Suomessa ja kaikilla hinnalla mahdollisella kehittämään bisnestä Suomessa, niin mitä sä oot niin kuin tämmöisestä ajatuksesta mieltä, jos joku miettii, että kokee vaikka vääryyttä viedä bisneksensä pois Suomesta? Siis jokainen saa ajatella, miten haluaa ja tehdä liiketoiminnallaan juuri miten haluaa. Mutta sanotaan tässä ajassa, tässä poliittisessa turbulenssissa, kun me ei tiedetä yhtään, mitä seuraavan kuukauden aikana tapahtuu, niin mä suojelisin liiketoimintaa, sen liiketoiminnan ympäristöä ja omaa jaksamista, omaa selviämistä tässä ajassa. Niin patriot, sanotaan, että isänmaallisuutta voisi olla ehkä parhaimmillaan se, että selviää itse. Koska jos omaa liiketoiminta menee alas, niin sitten ei ole paljon enää tehtävissä. Sitten on niin kuin täysin yhteiskunnan armoilla. Aivan. Ja just se, että mitä paremmin itse menestyy, mitä enemmän jää viivan alle yrityksen kehittämiseen, työntekijöiden palkkaamiseen, yrityksen kasvuun, sijoittamiseen, sitä enemmän me pystytään auttamaan muita. Eli nyt jos kuvitellaan sellainen tilanne, että vaikka 100 ihmistä ostaa tämän yrityshoppaan tai muuten vaan siirtyy Viroon, niin 100 ihmistä muodostaa sellaisen yhteisön Tallinnassa tai jossain muualla, että ne pystyy tukemaan ja vahvistamaan toisiaan, myymään ja ostamaan palveluja toisiltaan, olemaan semmoinen voimakas yrittäjäyhteisö, La Renaissance, joka voi niin kuin nostaa koko sen ryhmän huomattavasti korkeammalle, mitä taas yksittäinen yrittäjä ei pysty. Eli tämmöinen ryhmä voi hän muodostaa pienemmän ryhmän sisälleen, joka ostaa viinitilan, muodostaa sinne omanvaraistalouden ja siellä on suojapaikka kaikille näille ihmisille, ketkä ovat osallisena siinä. Yksinäinen yrittäjä niin ei ehkä lähde ostamaan viinitilaa ja tekemään isoja ratkaisuja, isoja investointeja. Mutta jos 100 ihmistä laittaa vaikka 300 euroa kuussa investoisiin, niin jokainen osaa laskea paljon kuin 300 euroa kertaa 100 ihmistä. Niin sillä pystyy jo investoimaan, maksamaan lainoja, rakentamaan sitä tilaa, kuvitteellista tilaa ja omavaraisuutta. Niin aivan, eli sä näet asian niin, että jos moni pieni yrittäjä menee konkurssiin, niin sekään ei välttämättä ole sitten Suomen eikä kenenkään etu. Eli jos yrittäjä on semmoisessa tilanteessa, että pystyy yritystoimintaan tekemään paremmin ja viivan alle, eli tuottoa jää jostain, jos pystyy esimerkiksi selviämään tästä ajasta ja kehittämään voitollista liiketoimintaa, niin loppupeleissä halutessaan voi silti isänmaataan tukea myös niillä voitoilla paremmin kuin, että Suomessa tekisi konkurssi. No todellakin näin. Ja myöskin se, että kun liiketoiminta kehittyy, niin sinne pystyy palkkaamaan ihmisiä ja pystyy ostamaan palveluja muilta yrittäjiltä. Eli tämä on positiivinen kierre. Ja Suomessa taas tapahtuu tällä hetkellä negatiivinen kierre. Eli YEL nousee, verotus nousee, liiketoimintaympäristö menee koko ajan heikommaksi, poliittinen tilanne on aivan kaos. Todella, haluaako joku investoida Suomeen? Tai tällä hetkellä niin se on iso kysymys. Pitää olla hyvää liiketoimintaa. Ja varma näkemys, että se kestää tämän ajan, jos haluaa investoida. Mutta mä
Mä esimerkiksi itse lähtisin, jos mä lähtisin, mä olisin pian yrittäjä Suomessa, niin mä perustaisin e-residenssin, ottaisin e-residenssikortin, perustaisin yrityksen Viroon ja siirtäisin sitä liiketoimintaa sen Viron toiminnan alle, Viron yrityksen toiminnan alle ja voisin kehittää sen rinnalle muita liiketoimintamalleja, jotka tukevat sitten taas sitä taloudellista kehitystä ja yrityksen kasvua, positiivista kierrättä ja antaa mahdollisuuden ostaa palveluja esimerkiksi suomalaisilta yrityksiltä. Joo, vielä voisi käydä noin stepit läpi, eli niin kuin step 1 olisi, että teki sen e-residenssihakemuksen. Ja, no ihan alkuun, jos haluaa vielä ajatella, niin jos on kiinnostunut tästä, niin steppi numero 1 voi olla, että hankkii tämän oppaan ja käy läpi ne kohdat yksityiskohtaisesti. Mutta sitten jos haluaa vielä käydä läpi, eli sitten sanoit, että sen jälkeen tekisi tämän e-residenssi, e-kansalaisuushakemuksen, ja sitten sillä voi aloittaa, käsitinkö oikein, niin kuin oman yrityksen, ja kenties onko näin, että avata esimerkiksi pankkitilin, onko mitään muita asioita, mitä siinä prosessissa kannattaisi ottaa huomioon? Okei, eli prosessi, mitä tämä prosessi nyt lähtee liikkeelle, eli se on ensimmäinen, että sä keräät rohkeutta, koska sä haluat muuttaa sun elämää paremmaksi. Se tarkoittaa, että sun pitää tehdä erilaisia päätöksiä tästä eteenpäin kuin mitä sä oot tähän mennessä tehnyt. Eli sun pitää ottaa rohkeita askeleita. No ensimmäinen askel on se, että sä avaat Air Residence-kortin Viroon. Se on kuukauden prosessi. Sen jälkeen, kun sä oot saanut sen kortin, sä avaat yrityksen Viroon. Ja se maksaa 265 euroa Viron valtiolle. Ja se on päivässä sulla valmis. Sä et tarvitse välttämättä ALV-tunnusta vielä. ALV-raja Virossa on 40 000 euroa. Ja sun ei tarvitse myöskään maksaa sun OUn osakepääomaa, mikä on 2500 euroa. Vaan tää opas neuvoo, miten sun ei tarvitse maksaa sitä 2500 euroa osakepääomaa, vaan sä voit siirtää sen jonnekin tulevaisuuteen niin pitkälle kuin sä haluat. Ja seuraava asia on tietysti se, että sä tutustut yrittäjäyhteisöön, mikä on Virossa Air Residence Marketplace. Se tarjoaa, tämä on Viron oma marketplace, mikä tarjoaa tietoa Air Residence ekosysteemin palveluntarjoajista. Ja ne tukee näitä uusia Air Residenttejä, uusia kansalaisia ja yrityksen käynnistämisessä ja kasvattamisessa. Ja tämä on yksi tärkeimmistä kontakteista sulla Virossa, kun sä oot avannut yrityksen. Eli se avaa sulle ihan uuden yritysmaailman, uuden liiketoimintaympäristön. Ja se, että sulla on ollut aikaisemmin esimerkiksi asiakkaat Suomessa, sun saattaa yhtäkkiä olla asiakkaat Virossa. Ja sä muutat Viroon sen takia, että sun liiketoiminta siirtyy luonnollisista syistä Viron alle, Tallinnaan tai Virosta käsin maailmalle. Okei, aivan. Ja sitten oliko näin, että tähän voisi vielä ehkä sitten promota vähän, eli koodilla Kemppe, jos oikein ymmärsin, niin jos haluat tukea, jos tämä kiinnostaa, niin haluat tukea samalla podcastia, niin me laitetaan linkki tuohon tekstiosioon, mistä pääset tsekkaa enemmän tästä, mitä tässä oppaassa on, ja koodilla Kemppe, oliko näin, että saa vielä miinus 10 euroa oppaan hinnasta? Kyllä, joo. Eli oppas on 30-sivuinen step by step, miten sä teet tämän prosessin. Ja nyt Kemppä Shown kuulijat saa sen 10 euroa. Ja siellä on, kun sä ostat sitä, sä menet tuonne web-sivuille, Redhensance web-sivuille, niin siellä lukee osta opus 1. Sä menet sinne ja siellä on promocode. Ja laitat sinne promocodin Kemppe. Niin sä saat 10 euroa alennusta siitä oppaasta. Ja sä laitat sinne sun sähköpostiosoitteen ja nimen. Ja sieltä tulee vastaus, jolloin sä saat salasanan, jolloin sä pääset lukemaan tätä opus ykköstä, mikä on opas tähän Air Residence-avaamiseen ja Viron yrityksen avaamiseen. Plus siellä on paljon muuta tietoa. Plus sä pääset blogeihin, missä on veroneuvoja, miten sä pääset hyödyntämään ja suunnittelemaan verotusta ihan uudella tavalla, kun sulla on tämä yritys Virossa. Ja se on mielenkiintoista, kun sä huomaat, että yhtäkkiä sulla rupeaa jäämään viivan alle sun tekemisestä työstä huomattavasti enemmän rahaa. Ja sä voit ruveta miettiä, että mitäs mä tällä rahalla teen. Ostaanko mä asunnon tai auton tai sijoitanko mä omaan hyvinvointiin
mentorin, oman koulutukseen ja niin edelleen. Eli meidän positiivinen kierre kasvaa ja kiihtyy, kun me annetaan mahdollisuus sille, että meidän liiketoiminnan tulos jää meidän itselle. Ja kun se positiivinen kierre on kasvanut riittävän pitkään, niin voidaan alkaa auttaa myös muita. Voidaan ostaa palveluja, voidaan työllistää, voidaan sijoittaa, voidaan matkustaa, voidaan tehdä yhteisiä hankintoja muiden Viron Air-residenttejen kanssa. Aivan, joo. Sen verran voisi paljastaa vielä myös, että sulla on tämmöinen vähän niin kuin voisi sanoa sisäpiiri, eli siihen kai vähän niin kuin pääsee, niin kuin sanoit, blogipostauksiin ja kenties sun vähän niin kuin sisäpiiriin mukaan. Sen verran voi myös tässä valottaa kaikille selvennykseksi, että olen siis itse myös tässä sun sisäpiirissä mukana, ja tosi mielenkiintoisia kirjoituksia täältä löytyy. Ja itsekin näen, että tämmöisenä ajankohtana mielenkiintoinen mahdollisuus, mitä kenties moni yrittäjä voisi ehkä kenties harkita. Tässä on käyty monta asiaa jo läpi aika pienessä tiukassa pakkauksessa, niin onko jotain semmoista kysymystä, mitä sun mielestä mun olisi ehkä kannattanut kysyä, mitä en ole kysynyt? Hyvä kysymys. Let me think about La Renaissance on tämä yhteisö, minkä mä oon rakentanut tähän Viron Air Residencein ja Viron yrittäjyyden ympärille. Ja se on vapaa yhteys. Siellä saa olla mukana niin paljon kuin haluaa. Ja mä haluaisin tosiaan, että yrittäjät, jotka siirtyy Viroon, keskustelevat ja kommunikoivat toistensa kanssa tämän La Renaissance-yhteisön sisällä. Ja koska se on paikka toteuttaa unelmia yhdessä toisten kanssa. Eli jos jollain unelmana yhden euron villa Etelä-Italiasta, mutta ei uskalla yksin lähteä sitä toteuttamaan, niin voi ottaa 3-4-5 yrittäjää, hei, ostetaan 5 villaa, kunnostetaan ne ja pistetään sen Airbnb palvelu, joka kasvaa sitten vuosi vuodelta. Eli yksi 1 euron villa on yhtäkkiä sulla yksi uusi business 5 vuoden yrittäjän kanssa, joka kasvaa. Tämä on yksi sellainen niin kuin yhteisön voima, yhdessä tekemisen voima, mitä mä haluaisin ihmisten hyödyntävän enemmän. Ja tämä on yksi pieni tavoite tässä Renaissance-yhteisössä, minkä mä haluaisin nähdä tapahtuman myöskin. Ja mä haluaisin itse myös osallistua siinä, tarjota mahdollisuuksia, kertoa mahdollisuuksista, mitä voisi tehdä. Ja mulla on ihan noissa blogeissa näistä Italian 1 euron villoista, tai jos muuttaa Sardenialle asumaan, sieltä voi ostaa myös viiritilan. Ne on halpoja, muutama 10 000 €. Sardenian kunta tarjoaa 15 000 € sille, joka muuttaa Sardeniaan. Ja jos on alle 40-vuotias ja perustaa yrityksen, eli sen viinitilan, Sardenialle saa 28 000 €. Eli mä en saa tämmöisiä pieniä salaisia kivoja juttuja, joita mä haluan jakaa tämän yhteisön kanssa ja auttaa ihmisiä niin kuin kohti niiden unelmia. Joo, mä huomaan, että sulla on täällä Osta talo Balilta myös ja kaikenlaisia mielenkiintoisia vinkkejä. Sitten tulee mieleen, että jos onks näin, että suomalaiset kenties anyway sponsoroi jotenkin italialaisten villojen remonttikustannuksia, niin miksei hyötyisi siitä kenties suomalaisena itse? Aivan. Rahaa on lähetetty varmaan Suomesta paljon. Ja siis Italiassa on semmoinen kuin superbonus 110 ollut, joka nyt muuttuu hieman, mutta se on sisällöllisesti ollut siten, että käytännössä, jos on vanha villa ilman ikkunaita ja ilman kattoakin, niin sen on saanut kunnostaa lämpöeristä täysin niin kuin sen superbonuksen kustannuksella. Riippuen hieman tapauksesta, 50%-110% on se tuki. Eli sinne saa aurinkopaneelit, sinne saa järjestykset, ikkunat, seinät, katon, lattiat, lämmityssysteemit, aurinkovarjot, eli käytännössä kaikki. Ja Italian valtio kustantaa tämän. Siellä on ehtoja totta kai, eli siihen kannattaa tutustua, eli ei kannata miettiä, että tämä nyt on helppo juttu ja onnistuu aina, vaan siellä on ehtoja, jotka pitää sitten selvittää, ja mä voin kirjoittaa tästä lisää blogissa, La Renaissance-yhteisö sen blogissa, niin sieltä sitten saa lisää tietoa. Mutta tosiaan, jos ostaa 1 euron villan, joka on kunnostusta tarvitseva, niin
sen voi kunnostaa Italian valtion kustannuksella niin, että se on sähköistä omavarainen, eli se on aurinkopaneelit, akut ja backup-systeemi, jolloin tämmöiset energiaturbulenssit ei kosketa enää sitä villaa. Okei, no mielenkiintoista, joo, todella mielenkiintoista. Tosiaan vielä kerran voisi muistuttaa, eli mä laitan tuota tekstilinkin tuohon alapuolelle tähän tekstiosioon, anteeksi, ja tässä katselen tätä vielä, että mistä tämän voi hankkia halutessaan tämän opuksen, niin, niin kuin sanoit, niin nimi ja sähköposti, ja sitten tuossa on tuommoinen promokoodi, niin siihen jos laittaa Kemppe, niin 10 € lähtee oppaan hinnasta pois, niin käykää tsekkaa, mistä on kyse, mä laitan tekstilinkin tuohon alle. Hei, tässä vaiheessa oikein paljon kiitoksia sulle, että jaot näitä mielenkiintoisia näkemyksiä, ja toivottavasti tämä herättää keskustelua, siis olisi tosi oikeasti mielenkiintoista tietää, mitä sinä katselija kuuntelee, mitä sä oot mieltä, tästä ylipäätään tästä nykyisestä tilanteesta, mihin suuntaan me ollaan sun mielessä menossa, ja mitä sä oot tästä ja näistä ajatuksista mieltä. Kirjoita tuohon kommenttiosioon sun mielipide, näkemykset, kysymyksiä kenties tästä. Mullakin on tietenkin Kempen podcastin sisäpiiri, ehkä me voidaan yrittää, katsotaan jos saadaan sut vieraille, ehkä siellä Kempen podcastin sisäpiirissäkin kertoo vähän ajatuksia, mutta näillä puheilla katselijille, kuuntelijille iso kiitos myös sulle, missä ikinä tällä hetkellä ootkaan, en ole ihan varma mistä päin tämä keskustelu on siellä nauhoitettu, mutta pidetään se salassa, mutta yleensä aina näin ihan loppuun on kysynyt, että jos sä saat jonkun inspiraation tai haluat kehoittaa kenties Kempen podcastin kuuntelijoita, katselijoita harkitsemaan tai tekemään jotain, niin mikä olisi semmoinen niin kuin loppukehotus? No ehdottomasti ottaa se ensimmäinen askel, eli Air Residence, alkaa toteuttaa omia unelmia oikeasti ja katsoa siinä, että missä sä olet 5 vuoden päästä, mitä sä haluat. Jos sulla ei ole mitään rajoitteita, sun elämässä ei ole ekonomisia, ei maantieteellisiä, niin missä sä olisit, missä sä asuisit, mitä sä tekisit ja keiden kanssa. Ja nyt on mahdollista toteuttaa se, eli ottaa se ensimmäinen askel. Air Residence-kortti, avata yritys ja ottaa yksi askel kerrallaan joka päivä eteenpäin. Ja sä oot 5 vuoden päästä ihan eri tilanteessa. Joo, kiitos näistä, näillä puheilla, näihin tunnelmiin, niin ei muuta kuin seuraavan Kempen podcastin jakso. Hienoa, että olet täällä. Laita kanavani tilaukseen, jos tykkäsit jaksosta, paina yläpeukkua. Näitä jaksoja saa laittaa jakoon sun omassa sosiaalimediassa. Ja totta kai osallistu yhteisön huikeisiin keskusteluihin. Ja nyt sulla on mahdollisuus osallistua myös sisäpiirikeskusteluihin podcastin täysin omalla sisäpiirialustalla. Linkki mukaan löytyy tosta alapuolelta. Tue samalla podcastin toimintaa, varsinkin jos uskot, että tarkastelu ja keskustelu erilaisista näkökulmista, myös haastavistakin aiheista, on sun mielestä tärkeää. Sisäpiirin alustan keskusteluissa mukana myös muita asiantuntijoita sekä jaksojen vieraita. Sisäpiiristä löydät myös paljon bonusmateriaalia sekä oman täysin privaatin suljetun Telegram-chatin. Sisäpiiristä löytyy myös kaikki muut jaksot, myös kaikki ne jaksot, jotka on muilta alustoilta sensuroitu. Lataan sisäpiirin lisää myös jatkuvasti bonusjaksoja, jotka on tarkoitettu vain sisäpiirin yhteisölle. Näissä jaksoissa usein syvennytään joihinkin tiettyihin aiheisiin paljon syvemmälle. Myös, jos haluat katsoa kaikki jaksot aina ensimmäisten joukossa, liity mukaan yhteisöön. Eli ei muuta kuin nähdään sisäpiirissä.